Maailma muuttuessa nopeasti, energia-ala muuttuu sen mukana. Isoista muutoksista huolimatta Pori-Energian tulevaisuus näyttää hyvältä. Luomme liiketoimintakokonaisuuden, jonka avulla saavutamme erinomaiset tulokset kaikissa markkinatilanteissa. Hyödynnämme energiamurroksen tuomat mahdollisuudet. Olemme jo vuosien ajan rakentaneet uuden sukupolven energiajärjestelmää, jonka keskiössä sähkö- ja lämpöverkot ovat. Niiden avulla siirrämme puhdasta energiaa ihmisten ja yritysten tarpeisiin ja toimimme alueellisen kasvun moottorina. Esimerkiksi edullisen sähkön aikaan tuotamme lämpöä sähköllä ja kalliin sähkön aikaan uusiutuvilla polttoaineilla. Kehitämme toimintaamme kestävästi ja parannamme sen kannattavuutta. Kiinnitämme entistä enemmän huomiota toimintamme tehokkuuteen ja siihen, että asiakkaamme saavat energiaa kilpailukykyiseen hintaan. Seuraavaksi kerromme, millaisten asioiden ympärille Pori-Energian tulevaisuus rakentuu. Tuulia Energy on Pori-Energian tytäryhtiö, joka tuottaa palveluita uusiutuvan energian hankkeisiin ja on olennainen osa Pori-Energian kasvua. Tuulian perustaminen ja tuulivoimaosaamisen laajentaminen ovat erinomainen esimerkki siitä, miten Pori-Energia haluaa kasvaa yhdessä asiakkaidensa kanssa. Asiakkaamme odottavat, että meillä on vahva tahto kehittyä uusiutuvan energia-alan mukana sekä kyky skaalautua markkinatilanteen mukaan. Uuden sukupolven energiajärjestelmä ei ole vain putkia maan alla. Se on Porin elinvoiman ydin, joka määrittää kaupungin tulevaisuuden. Koko Porin elinvoimaisuus lepää investoinneissa ja niihin syntyvissä työpaikoissa. Ja teollisuutta on mahdollisuus rakentaa vain toimivan energiaverkoston päälle. Uuden sukupolven energiajärjestelmä mahdollistaa suurten teollisuuslaitosten sijoittumisen Poriin. Ne tarvitsevat tulevaisuudessa paljon vihreää energiaa. Ja mitä meillä on runsaasti tuulivoima- ja aurinkopuistojen ansiosta. Porissa tehdyt panostukset lämpö- ja sähköverkkoon on pohja sille, että alue nähdään suurteollisuuden näkökulmasta mielenkiintoisena. Tavoitteena on, että teollisuuden ylijäämälämpö saadaan talteen kaukolämpöverkkoon. Sillä lämmitetään kodit ja kiinteistöt Porissa. Lisäksi voimalaitoksiltamme saadaan talteen vihreää hiilidioksidia, jota voidaan hyödyntää esimerkiksi synteettisten polttoaineen valmistuksessa. Toisen ylijäämä on siis toisen raaka-aine tai energianlähde. Tämä mahdollistaa meille hiilinegatiivisuuden, joka tarkoittaa sitä, että tuotantoprosessimme poistavat ilmakehästä enemmän hiilidioksidia kuin ne tuottavat. Valmistelemme parhaillaan investointipäätöstä, joka mahdollistaisi hiilidioksidin talteenoton Porissa 4-5 vuoden päästä, eli ennen vuotta 2030. Ilmaston lämpenemistä hillitsevä vaikutus syntyy, kun talteen otettu hiilidioksidi sidotaan jatkojalosteisiin. Pori-Energia sähköverkot tukee Porin kaupungin kasvusuunnitelmaa, joka perustuu siihen, että saamme houkuteltua Poriin puhtaan siirtymän investointeja. Puhdas siirtymä tarkoittaa esimerkiksi sitä, että fossiilisten energialähteiden käyttö korvataan sähköllä ja sähköä tuotetaan uusiutuvilla energialähteillä. Tämä tarkoittaa sitä, että arvioimme sähkön käytön jopa kaksinkertaistuvan Porin alueella seuraavan 10 vuoden aikana. Se ei ole mahdollista ilman, että panostamme merkittävästi lisää sähköverkkoihin. Tulevaisuuden tekijöiden joukkue toimii yhtenäisenä tiiminä parempaa työelämää rakentaen ja avoimesti kommunikoiden. Nostamme esiin onnistumisia ja luomme positiivista ilmapiiriä työyhteisöömme. Luomme yhtenäisyyttä valmentavan johtamisen ja vuorovaikutuksen keinoin. Haluamme olla haluttu työnantaja niin nykyisille kuin uusille työntekijöillemme. Toimimme vastuullisesti kaikessa toiminnassamme. Kestävän tulevaisuuden rakentajana haluamme tarjota terveitä ja inspiroivia työympäristöjä ja antaa mahdollisuuden jokaisen kasvaa energia-alan huippuosaajaksi. Pori-Energia on työyhteisö, jossa saa ideoida ja inspiroitua. Se näkyy erityisesti meidän digitalisaatioon ja tekoälyyn liittyvissä hankkeissa, joissa meillä on avoin osallistumisen kulttuuri. Me ideoidaan ja kokeillaan rohkeasti.
Kaikki ideat arvioidaan liiketoiminnan ja koko konsernin läpileikkaavuuden näkökulmasta. Joskus käy niin, että kaikki ideat eivät pääty tuotantoon. Kaikki projektit ovat kuitenkin tärkeitä, sillä ne ovat opettaneet meille paljon. Ja sitä on innovointi ja kehitystyö. Pori Energian tavoitteena on rakentaa parempaa elämää kestävällä energialla. Tämä tarkoittaa, että teemme asioita, joiden avulla jokainen voi katsoa luottavaisin mielin tulevaisuuteen. Tarjoamme puhdasta energiaa arjen tarpeisiin ja rakennamme elinvoimaa ympärillämme.